noin. Mäpä kuvaan tässä vaikka toisen videon. Voisin näyttää, että missä tässä ne kaikki konsit on, jos ei joku tiedä. Niin meikäpä näyttää. Mä föpärin 5/5. No tuskin. Vittu täällä. Siis mä pystyn keräämään sen konssin siltä, koska viimeisessä kohdassa yhdessä piilopaikka. Tuolla noin on sellainen salari. Voisikohan se luoda? Muistakaa tykätä ja tilata kanava, se on Angry XD tässä. Moro!